Tämä on 2021 vuosimallin Hyundai Tucson. Tämä koeajossa ollut yksilö oli plug-in hybridi, mikä tarkoittaa, että sen akkua voi ladata pistokkeesta. Tucson on saatavana myös kevythybridinä ja tavallisena hybridinä. Takana on viirumaiset LED-valot ja tuulenohjaimen alle on piilotettu lasin pyyhin. Sivussa on paljon kaikenlaisia taitoksia, joilla auton muoto saadaan elämään yhdessä siitä taittuvan valon kanssa. Parasta ulkonäössä on kuitenkin keula, tarkemmin sanottuna maski, ja siihen piilotettu massiivinen LED-valaistus. Videon lopussa hämärän jo laskeessa tuo valotaideteos näkyy paremmin. Tucson on näyttävän näköinen auto. Kyllä sitä kelpaa poronkin tulla pällistelemään. Konepelin alta löytyy 1,6 litran bensaturbo, mutta rinnalleen se on saanut 66,9 kW sähkömoottorin. Yhdessä nämä antavat 265 hevosvoiman yhteistehon ja 350 nanometrin väännön. Sähkö riittää noin 50 kilometrin ajoon ja bensalla mennään noin 450 kilometriä. Tankki on ainoastaan 42 litraa. Laskennallinen kulutus 100 kilometrillä on vain 1,4 litraa, mutta bensapuoli kuluttaa yli 7 litraa satasella. Latureita on kahdenlaisia. Tässä on tämmönen Type 2 laturi. Eli tätä käytetään latausasemissa. Toinen pää menee autoon ja toinen sitten siihen latausasemaan. Sitten on ilmeisen lisävaruste. On tämä sukalaturi, mikä menee siis tavalliseen pistokkeeseen. Ja tämä toinen pää sitten auton päähän. Sitten on tämä latauksen säätö. Kun tuon laittaa pistorasiaan, niin tästä voi säätää, että millä teholla se sitten lataa. 8 amperia on tosiaan aika hyvä, jos omakotitaloa esimerkiksi tai muuta pistoketta, niin jos niitä ei ole säädetty sitä varten, että kestäisi auton lataamisen. Takaluukku on sähkötoiminen. Sen voi avata napista, kaukosäätimestä tai sitten seisomalla auton takana. Tavaratila on normaaliasennossa 558 litraa, penkit kaadettuna jopa 1737 litraa. Pohjassa on verkko tavaroiden kiinnittämistä helpottamaan sekä reunoilla koukkuja ja virtapistoke. Tilan voi kätkeä katseilta helposti liukuvalla peitekankaalla. Tässä mahtuu aikuinenkin istumaan oikein hyvin ja tässä on takana, etuistuimen takana on tämmöiset pienet syvennykset, niin mahtuu vähän pidempikin polvi sinne. Sitten täällä on tämmönen verkkosysteemi, mihin voi laittaa sitten jotain tavaraa. Päätilaa on oikeinkin riittävästi. Tosiaan täällä on tää kahva, mistä saa sitten jopa takapenkissä niin tätä kallistusta vähän säädettyä. Takapenkkiläisille on myöskin nämä omat ilmansuuttimen säädöt ja tosta voi säätää sitten vielä jopa lämpötilaa. Täällä alempana on myös 2 USB-paikkaa, mistä saa sitten vaikka älylaitteet ladattua matkan aikana.
Takana matkaaville on myös alhaalta ylös nousevat aurinkoverhot. Luksusta taakse tuo penkin lämmitys. Etupenkit säätyvät sähköisesti, mutta semmoinen hauska lisäominaisuus tästä löytyy, että kuljettaja voi tästä etumatkustajan penkin sivusta säätää myös tätä penkkiä. Eli kuski pystyy tavallaan säätämään sen valmiiksi matkustajaa varten. Tai jos tänne taakse pitääkin saada yhtäkkiä enempi tilaa, niin kuskin ei tarvitse sen takia pompata tuonne toiselle puolelle. Penkit on hyvät. Tässä on molemmissa etupenkeissä on lämmitykset, kuten myös takapenkissä. Ja etupenkeissä on sen lisäksi vielä jäähdytys. Se on toki varmaan vaan tässä premium-mallissa, mutta kuitenkin niin tehokas oli jäähdytys. Eli kyllä siinä, no se on semmoinen aika veikeä olo, mikä siitä tulee, että kun se rupeaa kylmää ilmaa puhaltamaan takapuoleen ja selkään. Semmoinen hauska ominaisuus tässä on vielä, että tässä on sisäänkäynti- ja poislähtöavustin myös. Tai ainakin sellaiseksi minä sitä kutsuisin. Eli kun avaat oven, penkki menee taaksepäin. Ja sitten kun laitat sen kiinni, se tulee taas tuohon samaan kohtaan, mihin olet sen säätänyt. Nappeja ratissa aika paljon. Napista lähtee käyntiin. Digitaalinen mittari, joka on hyvin selkeä. Akku täyteen ladattuna, niin täällä pääsee noin 50 kilsaa. Ja tommosesta 11 kilowatin laturista, niin se on semmonen pari tuntia, kun se on täynnä. Normaali suko, eli tästä normaalista sähköpistokkeesta, niin 8 amperilla niin se kestäisi yli 8 tuntia. Toi akun varaus on semmonen asia, että jos sitä on enempi kuin toi noin 15%, missä se sen yleensä pitää, 15 ja 12% välillä suurin piirtein. Jos akkua on enemmän kuin toi noin 15%, niin silloin se ajaa sitten aika paljon sillä sähkömoottorilla, eli se tavallaan kuluttaa sen ensin pois. Ja sitten sen jälkeen siirretään siihen polttomoottoriin. Ja kun ollaan tuossa noin 15-12%, niin se näyttäisi tekevän niin, että sitten sitä myöten kun se saa vähän sinne latausta lisää, niin sitten se käyttää esimerkiksi liikennevaloissa tai jos rullataan tasaisella nopeudella tai muuten niin kuin kaupunkinopeuksia, niin sitten se käyttää siinä sitä sähkömoottoria. Niin tavallaan siinä kohtaa se toimii niin kuin normaali hybridi. Keskikonsolissa vaihdekeppi ja suunnanvalintakeppi ja sen semmoset on unohdettu nyt tässä kohtaa kokonaan. On pelkät napit. Sähköinen käsijarru tossa. Sitten P-tila on tosta napista. Sitten pakki vapaa ja eteenpäin. Tästä keinokytkimestä niin voi valita ton Eco- ja Sporttitilan välillä. Mä itse tykkäsin tuosta Eco-moodista enemmän, mikä harvinaista kyllä. Mutta Sportti, no mittaristo muuttuu sellainen niin kuin oranssi-punaiseksi. Eli tuodaan vähän semmoista powery-tuntua siihen. Niin mutta se, että no okei, se käyttää pienempiä vaihteita. Ja ehkä se niin kuin vähän tolleen herkistyy toi ohjaus ja tämmöstä, mutta kun se kiihtyi sillä Eco-moodissakin, se kiihtyi mun mielestä ihan yhtä hyvin.
Toki paikaltaan se olisi sit varmaan ehkä käyttänyt sekä sähkö- että polttomoottoria yhtä aikaa, että paikaltaan kiihdytyksessä voi olla. Mä en sitä sillä lailla kokeillut, että mä kiihdyttelyt kokeilin vaan sitten, että mulla oli jo tavallaan joku 5-60 siinä kohtaa vauhtia ja sitten siihen 80 kiihdytin, niin siinä mun mielestä ei ollut kauheasti eroa. Tästä napista voi sitten valita, että ollaanko maastossa. Siellä on mutalumi ja hiekka vaihtoehdot. 2 mukitelinettä ja on sopivan kokoisia. Sinne mahtuu. Sekä sen lisäksi ovikoteloissa on tommonen syvennys, mihin mahtuu ainakin tommonen keskikokoinen juomapullo. Sitten tässä on vielä luukku. Syvä luukku, mihin mahtuu kaiken näköistä tavaraa. Keskikonsolia hallitsee tommonen mukavan kokoinen näyttö. Tuossa peruskarttatilassa siinä on aika paljon informaatiota. Se mikä asetuksista tuli aika nopeasti mieleen säätää on ajomukavuus. Ja tuolta kelataan vähän kaista-ajon turvallisuus. Ja tämä kaista-ajoavustin, mielelläni sanoisin sitä automaattiohjaukseksi, niin siitä ainakin tuo avustin pois, eli joko pelkkä varoitus tai sitten ei käytössä. Ja se syy, miksi minä ainakin haluan tuon kaistavahdin pois päältä, on se, että se on aivan liian voimakas. Tämmönen, niin kuin, että tavallaan se ottaa tuon ajotouhun hallintaansa kokonaan. Varsinkin jos tuosta ratissa olevasta rattinapista painaa, niin silloin se oikeasti ohjaakin itseään. Muuten se on vaan semmoista niinku hienosäätöä, että se ei nyt niinku kurvia mene itsekseen, mutta kun lähestytään kaistaviivaa, niin se pyrkii sitten itse ohjaamaan sen sieltä keskemmässä. Mutta joo, jos se rattiohjaus on vielä päällä, niin sitten se on käytännössä automaattiohjaus. Sitten vielä, jos on navigointi jonnekin, niin se ohjeistaa tuossa ratin alaosassa paljon muutakin. Eli hiukan ennen käännöstä esimerkiksi se käskee ottaa jalan pois kaasulta ja kaikkea tämmöistä näin. Menee niinku melko paapomiseksi jo mun mielestä. No, yksi ongelmahan näissä on sitten, kun nämä on tämmöisiä hienoja niin sanottu pianolakkauksen näköisiä, on se, että se kerää pölyä ihan hirveästi. Ja nytkin toi nyt on pölyinen kuin mikä. Et sitä saa, jos haluaa sen oikein puhtaana pitää, niin sitä saa olla kyllä pyyhkimässä. No, tuossa alempana on lämpötilasäätö molemmille puolille. Sitten täällä lokerossa ihan alhaalla, niin siellä on USB, joka myöskin kytkee sen laitteen tähän auton järjestelmään. Sitten on toi normaali tupakasytytin latauspistoke. Ja sitten tuolla puolella on tavallinen USB, eli semmonen, joka pelkästään lataa, ei kytke sitä mihinkään järjestelmiin. Ajaminen tällä on oikein mukavaa. Tällä on tosi hyvä ajaa. Tässä on semmonen, se menee tosi pehmeästi. Jouset on vähän ehkä semmosia pintakovia, mutta sitten kun tulee isompaa töyssyä, niin se ottaa ne tosi hyvin. Ja sitten taas mutkatiellä, niin toki se vähän, koska tää on korkeampi auto, niin toki se vähän antaa sillä lailla keikkua sen, mutta ei liikaa. Eli se tuntuu mutkateilläkin oikein hyvältä ajaa. Vaihteet vaihtuu tosi tasaisesti ja se on semmonen mukava rento pehmeä ajaa. Ihan tollasella tosi mutkaisella asfalttitiellä, niin ehkä noihin etupenkin sivuttaistuet sais olla vielä vähän tukevammat, mutta sitten se menee sen verran sporttisemmaksi, että sit jos on hiukankin leveämpi selkä, niin sitten taas se on hankala niille. Niin mä luulen, että tässä on menty sillä niin kuin kultaista keskitietä tuon penkin kanssa. Pitkää matkaa tuli testattua, tuli semmosia 900 kilometrin päivävetoja. Niin voin sanoa, että takapuoli ei kyllä puutunut, eli tää penkin muotoilu ja pehmustus, niin se on kyllä ihan kohdillaan. Tosiaan tämä on edelleenkin erinomainen auto. Niin ajaa kuin istua. Tässä plug-in hybridissä toki tuo tavaratila on vähän pienempi, koska siellä on ne akut, mutta kyllä silti aika hyvin sitä tavaraa sinne mahtuu.
Oikeastaan ainoa moitittava asia näissä on edelleenkin tuo kaistavahti kautta automaattiohjaus kautta paapomissysteemi. Eli tämmönen ehkä vähän vanhoillinenkin ajaja niin ei tykkää siitä, että jollakin muulla on se kontrolli siitä ajamisesta. Mä tykkään ainakin itse ajaa ja huolehtia siitä, että mennään turvallisesti. No niin, alussa lupasin näyttää miltä ne upeat LED-valot edessä näyttävät. Tässä ne siis ovat, kaikessa komeudessaan. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Jos pidit videosta, niin olisin iloinen, jos painaisit tykkää nappia. Muista myös tilata kanava.